Me olemme täällä GB:n vanhassa kodissa, täällä Sammatintien varrella Vallilassa. Vallilan poikahan GB oli siihen asti, kun hän Amerikkaan lähti. Olemmepa vielä tämän huoneiston ruokasalissa, ja tässä vieressä on alkkoovi, jossa on se sänky, jossa GB poikana veti unia. Paljon tässä varmaan on sinulle vielä niitä nuoruusajan muistoja tässä huoneistossa. On varmasti, on ihan niin kuin tulisi kotiin. Niin, niin. No se sinun nykyinen asuntosi Amerikassa taitaa olla melko tavalla toisenlainen. Kyllä se on vähän, ainakin vähän suurempikin kuin tämä. Ja siinä on vähän enemmän maata ympärillä myöskin. Täällä nähdään muun muassa GB:n äidin kuva tässä seinällä. Ja kukas tämä tämmöinen tytön kuva on se tässä? Se on minun tyttäreni kuva, kun hän pääsi korkeakoulussa lävitse. Hänellä on varsin hauska tuommoinen naisopistolaisen puku valkoisella kauluksilla, helmet kaulassa, sievä tyttö. Äitinsä näköinen luulisin. Niin, kyllä sillä on vähän isäkin. Se, ainakin toi, mä luulen vähän toi Klyyvar on vähän faijan näköinen. Tämä on varsin kaunis. No, kyllä taitaa olla niin, että siinä on sinuakin jonkin verran. Sinullahan on toinenkin lapsi, aikuisiahan ne molemmat jo ovat. Joo, no molemmat aikuisia, no molemmat naimisissa. Tämä tyttölapsi, se on jo kolme tytönlapsen äiti. Niin, että minä olen murfar, kun sanotaan. Jasso. Joo, ja pojan vaimo myöskin odottaa pientä väkeä, niin toivottavasti sieltä tulee poika, tulee vähän Bellunin nimeä enemmänkin. Asuvatko he molemmat myös New Yorkissa? Ja tyttö asuu ihan lähellä, missä me asun. Se on New Jerseyssä, missä minä asun. Ja tota, no, hän asuu ihan siinä lähellä, mutta poika asuu New Yorkin valtiossa lähellä Kanadan rajaa. Siellä ylhäällä se on siellä Alcoa-yhtiön palveluksessa. Kuljetusosastolla, niin kuin mekin oltiin, kun muistat, Pekka. Niin olimme. Ja ne olivat aikoja ne. Silloin sinä olit jo alkanut nyrkkeilyuransa. Millä tavalla sinä itse asiassa kiinnostuit nyrkkeilyurheiluun? No, kun minä olin semmoinen pitkälainen pojankloppi, niin tuolla kunnantalolla, missä mä asun, niin siellä oli yhdellä pojalla oli santasäkki kellarissa, ja siitä kai minä sain sen innostuksen alkamaan. Ja siitä se sitten lähti, mä liityin Jyryyn ja aloin nyrkkeilemään, ja mulla oli aika hyvä menestyskin siinä. Se oli mainio menestys jo melko alkuajoista asti. Olivatko nämä sinun myöhemmät vastustajat myöskin saman alueen poikia? Ei ollut kyllä. Minä aina löysin joku, kun on pitkältäkin. Muun muassa yksi poika, jonka nimi oli Alberto Lovell, joka tuli ihan Argentiinasta asti. Niin. Sinähän ottelit sen kuuluisan ottelun Los Angelesin olympialaisissa, ja siitä kai ei jäänyt mitään hyvää muistoa. Ei, se oli, siitä mä joudun, että mulla tuli niin hyvä lauluääni, kun minä olin laulumiehenä sillä matkalla edessä takaisin. Alberto Lovello oli olympiakultamitalimies Loosissa, ja GB hävisi hänelle ensimmäisessä ottelussa, ja siitä alkoi laulumiehen ura, mutta se ei suinkaan kestänyt kauan, sillä myöhemmin hänen GB tuli muun muassa Euroopan mestariksi, oli menestyksekäs maaotteluedustaja, ja sitten alkoi sinun ammattilaisurasi, ja vähitellen tämän korttelin pojat jäivät tänne, niin sanokseni lehdellä soittelemaan, mutta sinä läksit dollareita metsästelemään. Kerropas vähäsen muisteluita noista ammattilaisvuosien alkuajoista. Niin, alkuaika minä olin Ruotsissa ensin, kun mä aloin siellä Jylanderin kanssa, niin mä aloin sitä uutta ammattia harjoittelemaan ja aika hyvällä menestyksellä sielläkin. Mutta sitten kun tuli kerätty niitä otteluja, niin vähän ajan perässä niin ei oikein tahtonut saada vastustajia täällä, eikä liian sitä, mitä minä olin, minkä perään minä oikein aloin, että saada vähän enemmän rahaa. No sitten minä muutin manageria ja lähdin Amerikkaan. Niin, Zylander oli siis sinun ensimmäinen manageri, ja sitten hän tuli, eikö se ollut melkein seuraava, joku oli Damski. Joo, Damski oli seuraava, joo. Hän oli liettualainen. Ja se oli kyllä aika hyvä, mutta myöskin hän oli täältä Euroopasta täältä kotoisin, ja hänenkin sai ne oppirahat maksaa tavalla tai toisella. No sinä et päässyt siis varsin jättiläissummiin hänenkään aikana käsiksi. Niin jättiläissumma siihen aikaan ei vielä oikein ollut vielä muodissa oikein, mutta paitsi nyt
joku vaan pääsi sinne korkeampaan paikkaan, mutta tota noin, ei ollut semmoisia summia, mitä ne saa nyt, yksi ja kaksi äijää siellä. Niin, mutta kuitenkin sillä tavalla rahaa tuli, että leivässä pysyit hyvin. Joo, ei mennyt paino ainakaan alaspäin. Niin. Eikös tässä korttelissa asu muitakin nyrkkeilijöitä kuin sinä? Joo, tässä Suosen Olli Ruukas asuu tässä alapuolella ja Hannes Koivunen ja hänen äitinsä asuu tällä Sammatintien varrella. Että kyllä täällä on paljon niitä hanskan heiluttajia. Alberin Brynkka asui ihan tuolla lähellä tuolla toisessa kivitalossa, kun hän oli silloin, kun hän oikein niitä nyrkkejä hieron lujasti kuin toinenkin. Brynkka Alberista on sanottava taas nuorille kuuntelijoille, että hän oli Los Angelesin kisojen pronssimitalimies ja ensimmäinen suomalainen nyrkkeilijä, joka pääsi olympiamitalleille. Niin että samoja veikkoja nämä olivat tähtiä silloin suomalaisessakin kehässä. Nyrkkeilypaikat olivat silloin aivan toiset kuin nyt. Silloin oteltiin kaartinmaneesissa, hippodroomilla, työväentalolla ja niin edespäin. Oletko vielä käynyt katsomassa näitä vanhoja areenoita? Jee, kyllä mä oon ajanut ohoitti kyllä, mutta en mä ollut sisäpuolella niitä katsomassa vielä. Sitten oli yksi toinen paikka, missä me myöskin tapettiin, ja se oli tuolla pallokentällä ulkoilmassa kesällä, kun on kaunista. Ja sitten Mustikamaalla myöskin oteltiin. Hippodroomia ei enää olekaan, siinähän on messuhalli suunnilleen samalla paikalla, mutta kaartin maneesista ovat vanhat kehykset vielä jäljellä. Niin, stadio on muuttunut melko paljon viime käyntisi jälkeen. Niistä olet varmasti tehnyt joitakin huomioita. Olen varmasti. Ja täällä näyttää niin kuin, täällä on enemmän ihmisiä, enemmän autoja ja kaikki melkein on enemmän kuin ennen oli, kun mä olin täällä viime kerralla, mikä oli 47. Niin, sehän on totta, että sinä olit silloinkin. Oli se juhannuksen vietto meillä yhteinen siellä Kurikassa, jossa GB puhui ja haastatteli. No entä sitten, oletko käynyt missään täällä tutustumassa esimerkiksi, onko ruoka samanlaista kuin Amerikassa? Ja vielä yksi asia, näyttääkö, että meikäläinen, sanoisinko, pukeutuminen olisi muuttunut sitten viime näkemäsi? Jee, kun se on ihan melkein samanlainen kuin se on siellä toisellakin puolella. Ja ruoka on, nyt kun on televisio, niin hän näkee kaikki, kun siellä on eletään, niin ne elää samalla lailla. No, oletko sinä kaivannut noin useamminkin tänne Suomeen? Kerrotaan nimittäin, että monella siirtolaisella on milteipä sellainen elämä, että hän on yöt Suomessa ja päivät töissä. No ei mulla niin pahasti vielä mennyt, mutta kyllä aina joskus silloin tekee mieleen, että tulla tänne ja olla täällä, mutta en tiedä nyt kuinka se menee tulevaisuudessa. Mutta kun on lapset siellä ja niiden lapset on siellä, niin tuskin sitä tulee, että tänne tulee. Sitten menee niin kauan aikaa siinä välillä, kun niitä taas uudestaan näkee. Sinun rouvasi on ruotsalainen Göteborgin tyttö aikoinaan. No, te olette yhdessä sitten varmasti viihtyneet Amerikassa, koska mitään suurempaa elämänmuutosta, siis muuttamista tänne Pohjolaan, ei ole kai ajateltukaan. Ei, me viihdytään oikein hyvin. Nyrkkeily on sinulla edelleen sydämen urheilulaji. Voisitko antaa tässä vaiheessa joitakin neuvoja niille nuorille, joilla on mahdollisesti päämääränä nyrkkeilyn olympiakulta tai maailmanmestaruus? Niin, ei minulla mitään muuta, vaan kun ennenkin olen aina sanonut, että kyllä suomalaiset tulee yhtä hyvää nyrkkeilyä kuin mistään muu maalaisessakin. Ja kun vaan treenaa kova, niin mistä vaan se lähtee, niin kyllä täältä tulee yhtä hyvin poikia kuin muualtakin. Ovatko nyrkkeilyn harjoitustavat muuten muuttuneet? Nythän puhutaan esimerkiksi juoksuurheilun yhteydessä, että entisillä menetelmillä ei ikinä päästäisi sellaisiin tuloksiin, joihin Zazie ja Clark ja monet muut ovat päässeet. Kuinka se on nyrkkeilyn kohdalla? No, nyrkkeily minun mielestä on vielä ihan samanlaista kuin ennen. Että se on vaan, että se voi olla, että se on erilainen, että toiset nyrkkeilijät, mä oon kuullut, että ei ne käy lenkillä enää niin kuin me aina ennen tehtiin, mutta se lenkki, se on minun mielestä se on se kestävyyden A ja U, pitää käydä lenkillä. Ja sitten toinen asia minun mielestä, että
nyrkkeleet pitäisi koittaa, että harjoitella lyöntiä, että ne lyö ne oikealla tavalla. Sillä lailla ne saa paljon enemmän voimaa iskuihin ne voi lyödä sarjoja paljon paremmin kuin mitä on muuten olisi. No entäpä hiekkasäkit ja päärynäpallot ja muut? Hiekkasäkki, sitä en minä ehdota liian paljon, mutta päärynäpallo on yksi parhaista. Ja toinen, mikä on hurjan hyvä, on varjonyrkkeily. Että muistaa varjonyrkkeillä paljon. Ja kun siinä kun varjonyrkkeily, niin muistaa se, että samalla lyöntiä, että lyönnit oikealla tavalla. Ja siinä myöskin oppii, että lyödä sarjoja ja että lyönne oikealla tavalla ne sarjat. No sinä olet varmasti seurannut amerikkalaista ammattinyrkkeilyä nyt viime aikoihinkin asti, jos ei muusta, niin televisiosta. Mitenkäs vertaisit Cassius Clayta entisiin mestareihin, Marcianoon ja kuka ties Dempseyin asti? Niin on nyt viime aikoina minä en niin kuin Cassius Clay ja Sonny Liston, niin minä en ole koskaan nähnyt niin kuin ennen vanhaa, kun näki televisioon, niin näki niitä kaikkia. Mutta en minä kyllä usko, että ei Liston enempää kuin Claykään, että sillä se voisi olla, mutta niin kuin Marciano, kun se oli parhaassa kunnossa, niin kyllä minä uskon, että se olisi lyönyt molemmat äijät. Ja Sonny Liston myöskin, se oli kovaa lyömään, mutta jos ei se pääsisi niihin lyöntiin sisään, niin en minä usko, että se niin koko maailmalle liian. Ja taas Clay, se juttelee hyvää nyrkkille, mutta ei vielä tiedä, kuinka hyvin se nyrkkelee ennen kuin se saa oikein semmoisen kovan kompastuskiven eteen. Cassius Clayn ja Listonin ottelu päättyi, niin kuin kaikki tiedämme, yhdessä minuutissa Clayn tyrmäysvoittoon. Pitkin maailmaa on puhuttu, että tässä on ollut sopupeli takana. Minkälainen käsitys sinulla on? Niin, sitä minä en tiedä, kun mä nähnyt ottelua, että mä voin sanoa, minkälaisia johtopäätöksiä tulla siitä, mutta kyllä se vähän mukavalta näyttää. Ja niin kuin sanotaan, niin kuin ennen vanhaa, kun oli semmoinen tapa, että kun sitä korkeata titteleä edestä tappelee, niin kyllä se tappelee niin kauan, kun on vaan vähänkin henkeä jäljellä. Ja silloinhan se Liston antoi ylös, kun se käsi mukaan oli lamantunut vai mikä se oli, mutta olihan sillä vielä se toinen käsi jäljellä. Ja pää oli vielä ihan selvä. Kerrotaan myöskin, että amerikkalaiseen ammattinyrkkeilyyn on sisältynyt aina ja sisältyy edelleen melko paljon niin sanottua humpuukia. Minkälaista ajatusta sinä olet tässä suhteessa elätellyt? Niin, olen saanut monta kertaa ennen, että minä en ole koskaan niitä humpuukin saanut kiinni, sillä minä olen aina koittanut tapella niin paljon kuin mä voin, ja aina se on ollut kova ottelu, ei koskaan ollut, että mitä on saanut ilmatteeksi. Mikäli nyt nämä suuret ottelut on humpuukin, sitä en tiedä, näyttää vähän hullulta, kun sivulta katsoin minullekin, mutta en mä voi silti sanoa mitä sinne takaa tänne siitä. No saitko sinä aina reilusti esimerkiksi ottelun palkkiosi? Aina tuli kyllä, mitä oli luvattu, niin tuli. Että ei ole mitään sillä lailla, että jotain rahoja olisi pidetty takaisin päin, mitään muuta semmoista. Hiljattainhan kerrottiin, että esimerkiksi Ingemar Johanssonin palkkiosta taisi olla melkoinen osa, kun pidätettiin varsin pitkäksi ajaksi. Niin se on sitä vasten pidätetty, kun sitä vasten kun siellä on niin kuin täällä, minä olen kuullut täällä Suomessakin, on samanlainen vero, että sä maksat niin kuin sä menet pay as you go, kun ne sanoi siellä toisella puolella. Ja silloin oli se Ingemar Johansson oli lähtenyt pois maasta ilman, että maksaa mitään hänen edellisistä otteluista. Niin sitä vasta nyt tällä kertaa, niin Amerikan valtio piti ne rahat sisällä siksi, kun hän maksoi kaikki ne, mitä hän oli niille velkaa, ja sitten loput hän sai viedä pois. Sillä hän on ruotsalainen maalainen ja pitäisi ennen kuin lähtee pois maasta, niin pitäisi kaikki selvittää. Siinä oli jotakin siinä, se on jostain verosta, kun se oli kysymys siinä. Ja sitten loppukysymykseksi vielä. Kuka oli pahin vastustaja sinulle? A. Amatööriaikana, B. Ammattilaisaikana. Paras vastustaja amatööriaikana. Minun mielestä oli Alberto Lovell. Ja ammattilaisena pahin vastustaja, nehän oli kaikki pahoja siellä, mutta pahin ja kohtuullisimman vastustaja minun mielestä on Lunova, kun se silloin, kun se
kun se tota noin, sen silmän tota noin, löi auki multa, niin että piti katkaista ottelu silloin, kun mä olin ihan melkein oikein siinä kynnyksen päällä, että päästä oikein rahoihin kiinni. Niin, Nouvahan oli todellakin se mies, joka sinun urasi tavallaan niin kuin katkaisi. Joo. No niin, näissä merkeissä toivotan sinulle hyvää jatkoa siellä Amerikoissa ja vie terveisiä kavereille. Meillähän on siellä monta yhteistä hyvää tuttavaa. Joo, kiitos oikein paljon.